täällä se nimi on Jonolf ja tervet tulo uuden video pari Davide aina on, että nyt sitten töihin. Ja mä lähden nyt töihin. Alan laittaa vaatnet päälle ja menoks. Mä löysin mun e-mailista pipo. Pipo pipo pipoon. Joo, mä tästä lähden pikkuhiljaa. Mennäänkö yhtä aikaa vai mennäänkö erikseen vai? Sä voit mennä nyt edeltä, kun se kiipi tulee se kuitenkin. Ne käy niinku viimeks, minä hermostun, kun ei menny yhtä aikaa. Näin mä niin hermoistuin, kun mennään siinä. Mä muistan. Voi vitsi, tätä lunta on taas tullut. Jätnäks mä omeen auki? Ei, se on tässä vielä. Joo. Nyt töihin ja näin poispäin. Kiva mennä taas töihin, mitä sitä aika. Tai mä niä, mitä sitä aika. Mutta on kummiskin. Joo. Kyllä mä olen enemmän shorts-videoita tänä aamuna tehnyt kuin vlogeja. Ensi viikolla näin sunnuntaina näin kuvaa näin pari videota jo jouluaatoks. Mä laitan jouluaattona tulee tehtyä vlogeja aika paljon. Et. Joo. Joo. Nyt viikonloppuna ja eilen tuli treenattu settilistaa läpi tämän päivän suunnattuja. Ne oli vähän treenattu. Eilinen treeni päivä aloitus meni vähän myöhään, koska mulla on syy siihen. No, mä niin, on ruokaa ja myöhään. Se mun ruokavalmistus joi ennen 7. Eli 19.00. Et. Joo. Aika myöhään meni kyllä.
huone homma. Puhelin lopetti jostain syystä kuvaamisen, vaikka mä en sanonut, että älä lopeta, mutta ei se mitä tottele. Toi mun puhelin nyt ärsyttää. No. Niin, mä tulin nyt tänne. Tänne näin. Et, joo. Ja nyt toi tuli mukaan on etnu, onneksi mä muistin otta. Noi tuli messiin. Onneksi mä muistin otta. Jos mä en olis muistanut, niin sit olis keikka jäänyt vetämättä. Että joo. Joo. Nyt täällä taas kyytipalvelua odottamassa ja näin poispäin. No, onneksi. Moi editoin nämä klipit yhteen, että video jatkuu. Moi puhelin lopettikin kuvauksen. Se meni sellaisen tila, kun missä suljetaan ne välilehtet, niin, tai pyhkäistä ne välilehtet pois, niin se meni sellaisen tila. Niin siksi video sammus. Täällä vaan lunta tuiskuttelee. Ja. Sieltä tulee paprikapannuja. Minä mennään just sieltä nurmikon poikki. Voi. Oli raskasta kävellä nurmikon poikki. No miksi sä sitten menit siinä? Muuta vaan. Laiska. Pitäis jossain vaiheessa kuvata sen tänne muuten viimeinen ASMR-video. Kun niitä pitäis tulla 4 videoa tälle vuodelle. Näin on. Onneksi toi laulu karaoke juttu tuli mukaan. Joo, tää video taitaa olla nyt tässä, se on moro. Joulupukki, valta portaa vannukki. Eikä taakkaa paina selkää, käypä tänne, emme pelkää. Onko meille vanha tuttu, kukkalokkiin karvanukku. Täällä on myöskin kilpilapsen, hirta silmälapsen. Joulupukki, valkopartaa vannukki. Vielä iltaa joukosemme, täällä meidän jomotamme. Tervetuloa tullut meille aina, käypä tänne, puuta paina.
mutta jos leikkiin tahto tulla, kahta oskepallon tulla. Terve teille, pienokaiset, kiitos, kiitos, leikkiväiset laulaiset, hauska tämä olisi iltainen. Terve teille, pienokaiset, leikkiväiset, laulaiset, hauska tämä olisi iltainen hetki, vaan on vielä pitkä retki. Kuusi luotaan, molemmatta suhteen luotaan. Joulupukki, valkopartaan vannukki. Vielä pieni hetki, vaikka onkin pitkä retki. Tässä tuomme sulle mettä, niin poisaa kuin lähdettä. Sitten jaksaa pitkä tiesi, kulkea kuin ajomiesi. Kiitos vaan nyt, kenti lapsee, kiitos silmät silkahappi. Tässä on meille muuttiaiset, pienet joulumettiaiset. Kiitos kuule, oi lukki, ystävämme joulutukki. Taas kun päästää ensi joulu, tervetuloa meille kouluun. Hyvää joulua toivotaan Jon ja Loks. Joulupettäjä 2022. Teille kaikille hyvää joulua. Jee. Tervetullut meille aina. Hyvää joulua ja onnellista uutta vuotta teille kaikille.